Jukratpat, vielä kerran! Selvä. Vauvat me kaikki navataan, vaikkei me niitä tunnistakaan. Sokeita! Mikä ääli? Alkaapa olla kuoppaista. Kuule, Paavo, tästä kaikesta voi oppia läksyn. Minkä, Patrik? Kuplia puhaltava tuplavauva ei kuulu tänne. Miesten maahan. Niin! Hetki, me puhalsimme sen. Eikö se tee meistä kuplia puhaltavaa tuplavauvaa? Hei, kato ilmasta, Jene! Voi veljet! Miten menee? Hetkinen! Hetkinen! Paavo! Niin? Mä haluan suklaata! Selvä se! 2 kiitos. Tietysti. Nauttikaa, lapset. Itse asiassa olemme miehiä, mutta kiitos kuitenkin. No niin, Patrik, voit päästää irti. Päästätkö irti, hei? Mitä tämä on? Millainen rouva sinä oikein olet? Sait sä ne jänet?